No niin, mä taas sain kirjeen. Jos tää nyt jotenkin... Niin. Jos tää edes näkyy videolla, niin kuvataan tässä videolla. Mä sain taas tämmösen kirjeet laput tässä lukee. Voisitko nyt hiljakseen lukea tämän videolla ja vastata kysymyksiin? Heippa, Niilo 27. Se ei ole 27, 22. Tässä taas jotain lukaisia sinulle. Voisitko tällä kertaa rauhassa vastata kysymyksiin, etkä hyppiä vaikeiden kysymysten ohi? Kiitos. Miten suhdut uusiin ihmisiin? Tutustutko helposti? Oletko estrogentti vai introvert? Noista mä en tuosta estrogentista introvertista tiedä hevon persettäkään eikä kiinnosta. Jonkunlaisesti tutustun uusiin ihmisiin. Mikä on NHO? Se ei ole NHO, vaan on. Tatuointi on. Se on tatuointi. Se on todella hieno. Samoin lippiksessä olla on hieno. Se on se lippiksessä oleva on, vaikka se niin kuin jollekin näyttää, että siinä olisi, tässä olisi H-kirjain. Tämä ei ole H. Se pitää nyt muistaa, tai mä väännän sen rautalangasta. Sanot viimeisellä vastauksena, että olet päässyt pitkään aikaan jo. Sanoit viimeisellä vastausvideolla, että olet päästänyt pitemmän aikaa GoPro-kameraa itse. Joo, äiti ei sitä maksanut. Itse maksoin sen. Kysyin viimeksi sinulta, että miksi sinulta ei jää säästöön rahaa, ja silloin, että säästäminen ei ole sinun juttu, jotko, että puhut itsesi jatkuvasti pussiin. Ei, en säästäkään, minä en säästä rahaa. Miten voi olla, että 60-vuotias aikuinen mies innostuu vaahtokarjeesta niin paljon? Saahan sitä innostua mistä tahansa. Näin. Siinä on sulle vastaus. Siinä on sulle, että miksi 60-vuotias sitten... Mä sanon vastaukseksi näin, että siinä on pähkinä purtavaksi. Siinä on sulle pähkinä purtavaksi siitä. Vaikuttaa siltä, että äiti maksoi viimeiset kauppaostoksia ja silti sanot, että maksoit, ei ole maksanut penniäkään. Itse on maksanut. Sitten tässä on kuvakin siitä, itse on maksanut, joo. Voit omat ostoksesi äiti kakkosen kanssa kauppakärryyn, eli hän maksoi taas. Ei maksanut, vaikka laitoi sen kauppakärryyn. Ei maksanut. Vei minut koveta. Eikö sinua yhtään hävetä? Valoja päälle. Mutta ei siitä sen... Ai viimeisen kuvan... Onko viimeisin kuva oikealla on isä? Ei ole. Ei yhtään ole. Onko äiti 22 eläkkeellä? Kuinka pitkään kehtaat kinua häneltä rahaa? Hävettää sinun puolesta. En ole kinunut penniäkään. Ollaan sovittu, että se ei anna penniäkään rahaa. Ei penniäkään. Mä vaikka annan sen rautalangasta. Miten on mahdollista, että työtön ihminen haaskaa rahat pelikonisiin, vaikka tilillä on vain muutama? Se on minun tapani käyttää rahaa. Se ei ole sinulta pois. Paskatuntijoiden ylilauta ei ole mikään asiantuntijoiden mukaan. Ylilauta on paska. Se on EVVK ylilauta mukaan. Sinä olet ostanut heinä-elokuussa laittata yli 200 ei ole vaikka omia sanoisi mukaan. Sinun ei ole juuri yhtään ylimäistä vuokra laskujen jälkeen. Miten tämä on? Se on voi voi. Ylilauta ei tiedä. Ei hevon persettäkään tiedä ylilauta yhtään mitään. Ei kannata kuunnella ylilautaa. Jos sinulta kysytään perusteluita johonkin asiaan, niin älä hyvä mies sano näin. Se on näin vaan nyt. On tuo ei ole mikään perusteinen vastaus. Merkki sitä, että et ole perehtynyt asiaan. Minkä takia
minkä takia ostat kalliita hot wingsia kaupan tuoretti. Ne ei ole, ne hot wingsit on valmista tavaraa, ne ei ole tuore. Ne on sillä tavalla, on mikrolämmitteisiä, välillä saa herkutellakin. Oletko kuntouttavassa työtoiminnassa? Totta kai olen kuntouttavassa työtoiminnassa. Näin. Kuinka paljon saat rahaa Kelalta kuukausista? Ilmeisesti työmarkkinatuki, asumistuki sekä kuntouttava työtunti on 9 €. Mikä on tarkka summa? Mä en tarkkaa summaa tiedä, eikä mua kiinnosta. Siinä on sulle vastaus. Kuka tuossa keskellä valkoisessa takissa? Minusta sinulla on tuossa tekohymy. Se on sitten voi, jos sinun mielestäsi. Se on sitten voi, jos tuossa sinun mielestäsi meikäläisen on tekohymy, niin se on sitten voi. Sitten tähän viimeiseen. Eli viimeistä viedään. Mitä mieltä olet tästä kommentista? Pääministeri Sipilä Ylellä työttömyydestä on tullut jotenkin elämäntapa. En ota kantaa asiaa, mua ei voisi vähempää kiinnostaa. EVVK viimeiseen kysymykseen. Mutta tässä oli tämmöiset kiitos kirjeestä ja näihin kuviin, näihin tunteihin.